ens, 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 dens, putet Upperbell, putet Upperbell. Mainerist meitseri, haastaa legendaarisi. Nyt isos liigas niinku Roosberg, suomalais trätti. Maailmanluokan kaliberis, kaks lasi maitoja ja yks lasi piimää. En se kylvää ja en se siittää, natu paljusta kansi avataan. Pojat on tulos, torilla tavataan. Valmiina myllyttää, vihut valmiina hyllyttää. Piti mennä A, mut mentiinkin B. Nimikko, taktiikka, Aleksi B. Nuori osuja, Sergei jakaa. Hius tyylei vanhaan tapaa. X7 saitin luukottaa. Haastiksis Miki pudottaa. Airia sitti pojas kentil, mut ei kanssa jutteli kentil. Kynäri kanssa tietää ketkä on äijii. MC pistää ykkösel päihin. Easy for ens, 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 putte Upperbell. Is fantastic. Look at the headshot. Tries to run forward and McSevin will punish him. Alexi doesn't even allow him. Answer already to rock and roll. Easy for ends, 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 ends. Put the Upper Belt. Put the Upper Belt. Easy for ends, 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 ends. Put the Upper Belt. Mitä mä sanoin?